Oh yeah, täällä ollaan taas pelaamaan vähän Minecraftia, joo. Ostaa vähän lapiot. Mistä tossa on lapiomies? Hetkinä. What? Joo. Kunnon skämmiä ja saatana. Yksi lapio maksaa 2 emeraldia, vaikka sanot yksi maksaa 2. Eikö mitä? Jotain semmoista. Heitetään nää lapiot taas tonne. Yes. Noin. Käydäskään vähän obsidiaa, niin tähän meidät tommonen lumouspöytä. Niin ja tänne piti pistää tommosia tortseja, joku sanoi, että ne kuolee muuten valon puutteeseen. Miten tää toimii tää peli? Toho vaikka yksi. Tonne yksi. Siihen on loppu. Onks mun tää? No eihän mulla oo tää. Okay, let's go. Missä mun tuolla? Run. Okei, sieltä löytyy. Katsotaan, tuossa on. Ei olla vaan hyvä juttu. Hyvä juttu, kuulee. Pihat kuuluu hillitöntä riehumista. Kesä taas tullut, niin muksut ihan perseestä. Yes. Kuis monta siihen 14 tarvii siihen pöytään? Tarvitsen sen timantti, ei jumalauta. Tarvitsen timantti. No katsotaan kohta, kun saadaan toi 4. Obsidian tuot joskus. Noin. No niin, ja tää on semmonen juttu, pistää toi helvettiin tuota. Mikäs helvetti sen nimi oli? Enchantment table. Joo, 4-2 timanttia. Ei jumma, ei mulla niin monta timanttia oo. Kaivetaan tuossa pari lisää. No hei. Give me some damage. Damage. Mulla on tää vähän noita tortsejakin, mun kohta ne näkee hirveesti tää. Varsinkin nuo valot porottaa naamaa. Ei näe mitään. No ei se tullut timantti ihan huono. Mennään pihaan ylös, mikä toi on tommonen mesta. Heilt seitan. Se käydään nukkumassa. Noin. Oliks mun täällä? Ei jumala, mulla on yksi timantti. Tarvitaan vielä yksi jostain. Mis me saadaan semmonen? Löytyisköhän tuo aavikolta semmonen. Semmonen. Mikä se on? Mesta. No ei niitä oikein näy tässä. Ei oikein näy. Tehdään meille vähän laatikon. Otetaan tosta tämmönen stäkki puuta. Noin, tosta tämmönen muutama. Tän piti tulla kuin makuuhuone ehkä. Pistään tohon laatikkoon niin saatanasti. Mistä mä sängyn repäsin? Joo. Mä niin menetän kellokin. Hirveesti kaikkea. Tästä tämmönen niinku aselaatikko. Pistään tänne näin kaikki metallit, tommoset. Redstonet, emeraldit ehkä.
Sitten tänne voisi tulla kivet. Ja sillain. Juu, loput heitä jonkkaan. No en heitä mihinkään. Hei, tässä torche. Niitä piti tää. Missä on mundi tossa? Noin. Sitten käydään pistää niille hiton torcheja tonne noin. Oh! No siinä nyt on laatikko. Tänne näin. Tortsi, tortsi. Tohon tortsi. Toi pois, tonne noin. Okei, katsotaan yksi kommentti nopea. Kommentit. Missähän se nyt oli? Farmitila ruokaa. Kolmekymmentäkaksi kappaletta ruokaa per priili. Mitä hilloa? Ihan hillitöntä. Voidaan me ostaa tuolta lisää lapiot? Voidaan. Mutta meidän pitää käydä hakemaan emeraldit jostain. Ei, oliko tää timantti? No eihän siellä ollut. Niin oli täällä. Tosta. Tämä potatoes. Okei, kuinka paljon me saatiin siemeniä? 61. Me saatiin 5 potatoa vaan, mitä helvettiä? Niitä oli joku 1000 siinä. No johon. Noin. Niistä pitää tähän leipää. Noista siis. No ei varmaan noin tehdä leipää. Tolleen. Onks tää lisää noita? On tuo muuta. Mut vois syöttää noille lampaille, lehmille, mitä noin noin tommoset. Noin. Nää ei syö tuota. Okei. Okay. Syökää leipää. Kaikki leivät vaan sinne. Noin. Sulle kans. Kuinka monta 1000 leipää mä oon heittänyt niille jo? Täällä on muuten vähän lisää. Jees. Toi yks syö noin kaikki leivät. Syökää teki vähän. Sinne niin, siinä on nyt leipin. Se on nyt joku 50 000 leipää varmaan taskussa. Okei, okay, no heippa, mä lähden menee. Mun piti ostaa niitä noita noin. Thank you. Mitäs sulta pystyy ostaa? Ostaa tota, vaikka noita. Hei, mikä sä täällä? Nyt äkkiä ostaa laiva.
Selvästi. No, siis menee. Oh god. Se on hyvä, kun noin vaeltaa tänne yhtäkkiä. Nyt jumalauta äijä. Nois. Viedään tää meidän farmille. Tehdään sit farmoja. Varmaanko nää automaattisesti näitä juttuja? En oo ihan varma. Siihen tarvittiin se komposti. Mitenkään se emme tehdä? Okei, mennä siihen hetki, mä käyn hakemaan aitoa. Tuolta noin. Noin varmaan riittää. Noin pitää ottaa pois, ettei mörö hyppäsin. Noin ikään. Jää vähän tänne päin, että saadaan vähän laajennettu joskus joku tommonen. Se tulisi niinku tosta. Tässä ei jumane, pääsen varmaan hyppään tosta. No ihan sama. Noin, sit se compost. Läbeistä. Säädään se vaikka tohon noin. No. Very cool. Mites me saadaan sun leipää? Perunoa ja tommosta. Jes. Rupes hommiin. Mä menen tästä. Ei kun sä et tuu tästä. Pistän tohon mä tortseen tohon ympäri, ettei se ihan itke siellä. No. Jidi. Pitää varmaan joku portti tehdä siinä, mutta varmaan joskus tähän. Katsotaan toi pois tosta. Haluat sä leipää? Okei. Okay. Mun pitäisi timanttia. Mistä löydän timanttia? Mä käydään nukkuu toi yö pois. No ei se ihan vielä tullut. Tehdään jotain sillä aikaa. Kasvatetaan vähän tämmöstä. Noin. Meneekö mun kaikki emeraldit äsken? Ei jumala, täällä on pikkusia kaksi kappaletta. Mitä helvetti, ne on ihan pellen näköisiä. Himman näätä. Ihme kalanaama. Ja nyt mennään nukkuun. Joo, oli kyllä melkoisen näköisiä muksuja. Mikä tuolla? Tätä oli kuin oksa. Cool. Kuinka kauan ne kestää, että niistä tulee aikuisia? Varmaan kaava. No ihan sama. Mennään sitten tuonne kaivokseen ihan hetkeksi. Jostain kuuluu erinää. Dypi dypi dyppäppä. Okei, tosta ei löytynyt mitään. Tästä sale löytyy.
löytynyt. Mitenkään se Iron Golem käyttäytyy, jos mä tapan mun kyläläisiä tosta nyt? Rupeeko se riehuun? No pitää selvittää jossain vaiheessa. Mä haluan tappaa se mun yhden pelleisen. Joo, ei täältä mitään. Ei löydy timanttia, rautaa ja kultaa vaan. Joo. Onko tää suota missään? No eipä näy, ei. Tuolla on sienimetsä. Oh yeah. Okei, 10 vielä. Katsotaan toi tosta. Siellä on sale. No eipä ollu. Vois niin pistää kuin Guarimori tähän näin. Vähän silleen nopeasti pistäis vaan salamyhkäisesti pikkusen. Onkohan tällä versiolla mitään semmos modia, vois tsekkaa ihan läpä. Joo, ei täältä mitään löydy. Lähetään menee. Taskut kyntää aina kaikkea romua, ei mahu mitään enää sinne, niin ihan sama mitä me tehdään täällä, niin ihan sama. Joo. Joo, semmonen Guarimori tähän vai kunnon kaivos toiminut käyntiin, niin kyllä rupee tulee kamaa. Industria Crafti 2 ja sitä rataa. Vois katsoa. Sitten vaan kaiken näköistä autobuilderia ja tommosta noin, ihan jees. Ihan jees kyllä. Oliko mun leipää vielä? No eipä oo. Oliks mun uunia tää? Täällä oli vissiin uuni. Joo, täällä on pikkupellet. Kuka tää vähän lihaa tosta nopee? Hei niin, toi kello piti pistää. Tehäs tota... juttu. Hetkinen, miksi ei mene? Miten tää toimi? Voi morjes. Ah, niin kuin ton tämmönen. Hei, Seitan. Joo, keppikauppa pitää kyllä tästä. Meillä on loppu noin... Niin tää pitää tappaa tää, kun siinä on ihan väärä juttu toi, saatan channeling. No niin, mun lihat. Niitä mä tulin tekemään. Nami nami. Elikkä nyt meillä on niinku montas pöytä. Täällä on nyt 1, 2, 3, 4 pöytää. No juu. Noista me saadaan 2 lisää. Niiltä kyllä voisi tehdä semmoset omat loorit. Loorit. Jotkut semmoista. Ne vetelistä on missattu. Onks tää tehnyt mitään tää? Jotain se kovasti ihmettelee tää. Niin. Tee meille leipää.
Mun jumassa kerässä. Mihinkä se pistää? Oman taskuun, jumalauta. No ei se nyt yhtään hyvä, jos sen omaan taskuun ne pistää. Maailman hitain farmeri. Mistä on semmoinen puut pois? Mikäs tässä nyt oli? Tää on kiviluota. Toi ei oo kiveä. Siinä on gravelit ja noikin sinne vähäks aikaa. Tää oli tämmönen luota. Tää oli aseluota. Ja noin vois mennä tänne aseluotaan. No. Very cool. Alright, hei, pistätkö tää purkki tästä tähän näin? Tuli tämmönen ihme jakso, missä tehtiin kaksi tämmöistä pelleä tänne. Kattokaa nyt, miltä näyttää. Ihan omituista näköisiä. Jep, jep, jep. No, mut niistä tulee meidän jotain orjia jossain vaiheessa. Sitten taas ne menee tämmönen farmille duuniin. Siitä rataa. Mut nyt tää menee tähän, tää episode. Jatketaan ensi vuonna lisää. Ja sillä lailla. Pitäisikö nyt pistää joku laatikko, että sä pistät ne kamat sinne, niin pitää testaa joskus. Okei, mutta ei mitään, nähdään taas ja ihmetellään tolleen mormoroja. Pistää kaikkea siistiä kommenttiin, ainakin Edspixin video tässä tolleen.